puchón. Vete, te escuchamos. Escuchamos. Un puchón. Un puchón, sí, eso es el puchón. Remedio mexicano, hijo. Sí, güey. Ahora súbete. Abre el switch. Todavía no, espérate. Ya. Vamos. Vasen helppo ja pitkä oikee loiva. Huomio 100. Oikee plus. Ja pitkä vasen loiva. Pehmeä kirraa MX varo. Jatkuu vasen eri. Huomio 7. Oikee plus. Kirraa miinukseksi ylös ja pehmeä. 3. Vasen K. 3. Vasen K aukee, pidä 2, oikee K ahdas. Jatkuu oikee, heti vasen eri varo. 5 vasemmalle. Pikkunyppy oikeeri tiukka sumppu. Ja nyppy 6. Huomio, pikkunyppy oikee eri, heti vasen loiva. Kirraa eriks paha sumppu hämää. 5. Vasen eri, älä ahdas. 3. Huomio, vasen loiva jatkuu, vasen helppo. Jarru 6. Oikee hidas, alkuloiva. 4. Pitkä vasen nopee, kirraa ja kapenee sillalle. 3. Oikee eri. 4. Vasen helppo. 6. Jarru, huomio, oikee loiva. Ja vasen jatkuu, vasen plus hämää. 3. Oikee nopee, pehmeä. 7. Pikkunyppy vasen helppo sumppuun. 4. Vasen älä. Huomio 8 suoraks. Jarru lyhyt vasen ja oikee miinus älä pehmeä. Ja vasen eri. 3. Oikee K tiukka. 5. Vasen M. Kirraa pitkäks K:ks. Ja oikee K tiukka älä. Jatkuu oikee ja pitkä vasen plus älä. Aukee. 3. Oikee K tiukka älä. Ja pitkä vasen eri. Ja oikee eri sumppuun. Ja pikkunyppy vasen laittaa 1 oikee ahdas. Älä reikä sumppu. Heti pitkä vasen loiva kirraa. Heti oikee M. Paha älä. Huomio 7 oikeelle. Oikee nopee. Ja pitkä vasen eri. Kirraa plus. 6. Oikee nopee. 4. Huomio pitkä vasen M. Kirraa kirraa yli pitkäksi K:ks ja hämää. Jarru 3 oikee hidas. Jatkuu oikee 3. Pitkä vasen M. Pidä hämää. 4. Vasen M. Jatkuu vasen K. Ja pitkä oikee K. Yli aukee. Huomio 3. Vasen eri yli heti oikee plus ahdas. Aukee.
8. Vasen eri. Alussa yli. Ja pitkä oikea eri 7. Pikkunippi. Pitkä vasen loiva 2 osaa. Ja oikea täys. Huomio 6. Nippy vasen laita 5. Oikea M. Älä. Varo. Jatkuu oikea helppo yli. Ja vasen loiva. Jatkuu 5. Vasen M. 3. Pitkä oikea eri älä. Ja vasen K. Jatkuu vasen helppo pikkusumppu. 5. Oikea eri. Ja vasen M. 5. Oikea K alku loiva. Ja pitkä vasen eri. Kirraa plussaks levenee. Ja oikea eri. Huomio 5. Lyhyt vasen. Heti lyhyt oikea K älä. Ja heti vasen K. 4. Oikea K varo. Huomio 7. Jarru oikea M. Ja vasen miinus älä. Ahdas silta. 4. Nyppy 2 oikea nopee. 2. Vasen K älä aukee. 2. Lyhyt oikea eri älä. 5. Oikea K alkuloiva älä. Paha sumppu. 3. Oikea plus. Jatkuu 5. Lyhyt oikea loiva 6 yli vasemmalle. Vasen plus. Ja pitkä oikea K. Ja pitkä vasen eri kirraa K:ks. Heti pitkä oikea eri ahdas sumppu. 5. Oikea plus. Ja vasen nopea älä. 1. Oikea plus. 7. Oikea alkuloiva pidä. Ja vasen plus älä varo. 4. Huomio vasen. Jarru 3 vasen K tiukka älä. 3. Oikea plus älä paha sumppu hämää. Ja vasen 3. Oikea K. Ja vasen oikea M. 3. Nyppy 8 suoraks. Huomio vasen helppo yli 3. Lyhyt oikea helppo risteys. Heti nyppy vasen helppo. Jarru 4. Huomio oikea eri. 2. Oikea miinus tiukka älä. 2. Pitkä vasen hidas. 2. Oikea miinus tiukka. 3. Pitkä vasen nopee. Ja pitkä oikea plus aukee eriks yli. 5. Vasen eri. Lopussa yli. 6. Huomio oikea loiva sumppuun. Jatkuu jarru oikea. Jatkuu 5. Oikea plus. Hämää. Huomio 3 vasen taka. Jatkuu pitkä vasen eri. Jarru 3. Lyhyt vasen 1. Oikea nopea tiukka älä. Ja heti pitkä vasen plus. Huomio 3. Lyhyt vasen K. Heti pitkä oikea tosi hidas. 5. Lyhyt vasen. Jatkuu vasen nopea aukee. Jatkuu lyhyt oikea mälä. Heti pitkä vasen plus. Ja oikea K sumppu. 3. Oikea miinus tiukka sumppu. Heti vasen K aukee. 4. Vasen nopee. Ja pitkä oikea nopee. Älä. Huomio vasen K. 2. Oikea nopea alkuloiva. Ja vasen plus älä. 100. Huomio nyppy 6. Jarru. Tupla nyppy 4 alas. Oikea nopea tiukka. Jatkuu pitkä oikea K. Huomio 2 alas. Vasen hidas. 7. Vasen plus alkuloiva sumppu lopussa. 3. Vasen plus kapenee. Ja huomio. Oikea vasen M3. Pitkä oikea miinus. Aukee eri. Ja pikkunyppy 6. Oikea loiva yli. Heti pitkä vasen loiva. Ja nyppy huomio 100 suoraks. Pitkä oikea M yli. Pitkä oikea M kirraa yli. Ja vasen nopee. 6. Vasen loiva. Yli hyppää. 100.
Vasen loiva yli hyppää 100. Huomio vasen helppo yli jarru 7, oikea tiukka älä. 120. Huomio oikea eri yli hyppää älä sumppu. 6. Nyppy 2 oikea tiukka. 6. Pikkunyppy vasen loiva 5 yli. Ja pikkunyppy 4 vasen helppo yli älä ahdas sumppu. 4. Nyppy hyppää oikein täys. Ja nyppy 6. Vasen täys. Nyppy 5 suoraksi. Vasen helppo 6 huomio oikein. Vasen täys ja jarru oikein loiva yli paha sumppu. Heti vasen helppo. Huomio 5 vasen ja pitkä oikein eri yli. Kirraa plussaks älä. Ja vasen plus 160. Pikkunyppy pitkä. Vasen eri sumppu 5. Vasen K. Toista pitkä vasen eri sumppu 5. Vasen K. Heti oikea M yli keventää sumppuun. Huomio 6. Oikein miinus yli älä keventää. Ja vasen. Heti vasen. Jatkuu 3. Pitkä vasen plus. Kirraa vähän lopussa sumppuun. 4. Pitkä vasen loiva yli huomio 7. Pitkä oikein nopee. Jatkuu 4 yli oikea M älä. 100. Vasen K. Pehmeä. Jatkuu 4. Pitkä vasen M aukee. Huomio 4. Lyhyt vasen 5. Vasen nopee. Kirraa ahdas risteys. 150. Vasen K tiukka. Tosi ahdas. Heti lyhyt oikee K älä. Aukee pitkäksi eri. Huomio nyppy 3. Jarru lyhyt oikee yli. 6 alas. Vasen K ahdas. Heti oikee K. Ja vasen eri yli. Heti oikee helppo. Heti huomio pitkä vasen eri yli hyppää. 4. Oikee hidas. Alkuloiva. Ja vasen K. 3. Oikee M. 5. Pitkä vasen plus älä 2 osaa. Jatkuu 2 vasen K. 5 yli. Huomio pikkuinen oikein älä paha sumppu. 5. Pikkuinen oikein älä paha sumppu 5. Oikein nopee. 6. Vasen K. Ja oikee K. Jatkuu 2. Oikee plus. Huomio 6. Vasen helppo. 5. Vasen jatkuu vasen hidas ylös. 6. Oikee täys yli. 150 oikeelle. Huomio lyhyt vasen 5. Oikee hidas alkuloiva älä. Ja ylös 120. Huomio vasen M varo 4 mukulalle. Vasen miinus alkuloiva älä. Varo. 6. Huomio oikee M yli hyppää 3. Vasen plus varo. Ja pitkä oikee K yli 100. Pitkä oikee K 100. Vasen nopee. Jatkuu vasen loiva. 4. Oikee eri. Ja vasen K tiukka alkuloiva. Vasen M. 3 oikee K tiukka alkuloiva. 100. Vasen täys. Ja oikee täys miinus. Ja vasen täys miinus 100. Lyhyt oikee 6. Nyppy portti huomio 5 jarru. Vasen loiva 4. Oikee plus sumppu. Heti vasen eri. 7. Oikee loiva 3. Vasen loiva. Ja oikee täys miinus. Jatkuu oikee helppo 100. Oikee helppo sumppu. Ja huomio pitkä vasen loiva pidä 3 oikee K. 3 vasen loiva yli portin hyppää. 5. Pitkä oikee helppo aukee. 100. Vasen täys miinus yli röykyn hyppää 500.
Pikkunyppy kyltti oikealla 8. Pitkä vasen eri sisästä aukee. 8. Oikee loiva kapee. Huomio 100 jarru. Paha rytky vasen helppo. 4. Vasen ja pitkä oikee helppo alas. Ja vasen eri. Ja huomio jarru oikee helppo 6. Oikee hidas älä. Aukee eri. Ja vasen huomio. Vasen M älä. 4. Oikee plus älä. Heti pitkä vasen M kirraa pitkäs kooks. 4. Vasen loiva ja oikea M älä. Heti vasen loiva yli. Lyhyt oikea loiva ja pitkä vasen eri. Ja pitkä oikea eri. Älä kirraa pidä. Huomio 2 vasen plus sumppu. Heti rytky oikea M. 2. Vasen eri 6. Huomio jarru oikee loiva 3. Lyhyt vasen eri älä 2. Oikee hidas pukulaa. Ja pitkä vasen helppo 150. Lyhyt oikee eri. Heti vasen eri älä 2. Oikee M älä. 200. Huomio vasen plus alkuloiva älä. Kapenee ja hämää. Vasen plus alkuloiva älä. Kapenee hämää. 5. Oikee nopee 200. Pikkunyppy 6. Pikkunyppy 6. Oikee eri alkuloiva. 8. Lyhyt vasen eri yli. 6. Pikkunyppy 6. Pikkunyppy vasen loiva sumppu. 120. Lyhyt oikee täys älä 180. Huomio oikea kapee heti pitkä vasen loiva. Ja lyhyt oikee eri. Ja huomio jarru 100. Rytky vasen nopee älä. 100. Pikkunyppy 180. Vasen helppo yli. Jatkuu 5 vasen loiva. 350 yli. Ja huomio jarru. Tosi terävä nyppy hyppää. 5 oikee hidas tiukka risteys. Ja pitkä vasen M. 7. Pitkä vasen eri alkuloiva. Ja oikee eri. Jatkuu huomio jarru 5. Oikee nopee hämää. 5. Vasen K tiukka. 4. Vasen eri. Heti oikee loiva. 8. Pitkä oikee loiva kirraa eriks. Huomio jarru 7. Vasen nopee kapee. Jatkuu vasen plus. 3. Oikee loiva yli kiviä. Huomio 6. Jarru vasen M3. Vasen nopea tiukka risteys hämää. 2. Oikee plus yli 4. Oikee vasen loiva 5. Pikkunyppy oikee eri sumppu. 4. Oikee M älä. Ja nyppy 100. Vasen M tiukka. 100. Huomio jarru oikee eri jatkuu 3. Oikee plus tiukka yli. Maali. 3 vasen M yli. Ei mennyt viimeinen osa. 4 sekuntia kovempaa kuin Növille ekana. Days clear for them.